Mira, kumpaa sä oot toivonut enemmän, tyttöä vai poikaa? Jos sä oot tyttö, niin sit susta tulee malli tai missi ja sä kierrät maailman lavoja catwalkilla ja tienaat mulle hirveästi rahaa. Ja sun naama näkyy jokaisen suuren kaupungin billboardilla. Mutta jos sä oot poika, niin sit susta tulee tenniksen pelaaja tai golfin pelaaja, koska nekin tienaa tosi paljon rahaa. Sä lähdet jo 3-vuotiaana kiertämään ammattilaiskiertueille. Ja musta tulee kuuluisa. Ja mä saan paljon rahaa, millä voin ostaa autoja ja koruja ja vaatteita. Mutta sehän olisi varsinainen jackpot, jos niitä olisi 2. Tyttö ja poika. Tyttö kävisi mallikilpailuja, poika kävisi pelaamassa golfia. Ja mä ostan uuden talon meille. Tai mulle. Että se tarvii, kun sä vaan pelaat. Koska mun vauva on niin ihana ja erikoinen, että kaikki haluaa ostaa sen kuvia ja niitä tuotteita, mitä se mainostaa. Toivottavasti sulla ei missään tapauksessa ole vaaleita tukkaa, koska se on niin tavallista. Ei erotu massasta. Se on ihana punainen, semmoinen verenpunainen tukka. Ja itse asiassa me voitaisiin sit myydäkin sut semmoisen johonkin shampoo-mainokseen, koska niistä saa kuulemma tosi paljon rahaa. Ja kaikki tuntis sut Tokiossa, Lontoossa, New Yorkissa, Mosambikissa. Ne on ehkä aika pitkiä 12-tuntisia päiviä, mutta kyllä sä jaksat. Meistä tulee niin onnellisia. Sädehtivä lapsi voittaa kaikki kilpailut, mihin se osallistuu, ja musta tulee kuuluisa. Sä ajattelit yrittää nyt uudestaan, kun se edellinen ei tullut 3. Tää on kuule rakkauslapsi. Just.